Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Yksi helpoiten korjattavissa oleva kotimainen ihmisoikeusloukkaus on ylioppilaskuntien pakkojäsenyys. Opiskelijapolitiikassa on jostain kumman syystä pietty pakkojäsenyyttä voimassa huolimatta siitä, että se rikkoo niin opiskelijoiden yksilönvapauksia, perustuslaillisia oikeuksia kuin ihmisoikeuksiakin. Väite saattaa kuulostaa hyvin yliampuvalta, mutta on silti totta. Ja just siksi mä ihmettelenkin, miten tulevaisuuden akatemian edustajat eli opiskelijat saati lainsäädäntö, kun lain valvontakoneistommekin ei ole puuttunut asiaan. YK:n ihmisoikeuksien yleismaailmallisen julistuksen 20 artikla toteaa, että kaikilla on oikeus rauhanomaiseen kokoontumis- ja yhdistymisvapauteen ja että ketään ei saa pakottaa liittymään mihinkään yhdistykseen. Tässä asiassa ei yksinkertaisesti ole mitään epäselvää. Ylioppilaskuntien pakkojäsenyys rikkoo yksiselitteisesti YK:n ihmisoikeusjulistusta, johon Suomikin on sitoutunut. Suomen perustuslain pykälässä 13 taas todetaan, että jokaisella on yhdistymisvapaus. Yhdistymisvapauteen sisältyy oikeus ilman lupaa perustaa yhdistys, kuulua tai olla kuulumatta yhdistykseen ja osallistua yhdistyksen toimintaan. Hyvin selkeän perustuslaillisen loukkauksen lisäksi erikoisinta tässä pakkojäsenyyden ja perustuslain suhteessa on se, että vuonna 2003 ammattikorkeakoululaiksi annetussa esityksessä ehdotettiin ammattikorkeaopiskelijoille pakkojäsenyyttä oppilaskunnissa. Tuo esitys kuitenkin kaatui perustuslakivaliokunnassa nimenomaan sen takia, että oppilaskunnan pakkojäsenyys katsottiin opiskelijan perustuslaillisia oikeuksia rikkovaksi esitykseksi. Jonkin loogisen kärrynpyörän myötä ylioppilaskunnan pakkojäsenyyden ei kuitenkaan katsota loukkaavan yliopisto-opiskelijan oikeuksia. Ja sitten meille, jotka ei pidetä lain kirjainta automaattisena osoituksena sen oikeudenmukaisuudesta, asia pitää tietysti perustella moraalifilosofisen pohdinnan kautta. Täysvaltaisen aikuisen tahdonvastainen pakottaminen yksinkertaisesti loukkaa ihmisen yksilönvapautta, eli oikeutta tehdä itseään koskevia päätöksiä, jotka ei loukkaa muiden vastaavia vapauksia. Nää voit itse kuvitella, millä argumenteilla vastustaisit esimerkiksi järjestelmää, jossa terveydenhuollon tai juridisen edunvalvonnan vastineeksi sut pakotettaisiin liittymään kokoomuksen, vasemmistoliiton, kirkon tai vaikkapa peräkärnävän pursiseuran maksavaksi jäseneksi. Ja just tästä tässä pakkojäsenyydessä on kyse. Heti oppilaiden yksilönvapauksien, perustuslaillisten oikeuksien ja ihmisoikeuksien loukkaamisen jälkeen isoin ongelma tässä pakkojäsenyydessä on se, että niin oppilaskunnat kuin Suomen ylioppilaskuntien liittokin, SYL, toimii jatkuvasti laillisten tehtäviensä ulkopuolella ja vähintäänkin poliittisesti harmaalla alueella. Esimerkiksi SYLin poliittisesta linjapaperista löytyy tolokuton määrä lähinnä puolueiden vaalistrategioista tuttua poliittista naminamia. Linjaukset feminismistä, kotihoidon tuesta, vanhempainvapaista, varhaiskasvatuksesta, yritysten rekrytointimetodeista, työmarkkinapolitiikasta, pyöräilyn edistämisestä ja toisen asteen opiskelijoiden terveydenhuollosta on ylioppilaskunnan linjapaperissa vähintäänkin kiista-alaisia teemoja, eivätkä liity ylioppilaskunnan ydintehtäviin. Yhtä kiista-alaista olisi julistaa SYL kansallissosialistiseksi, kapitalistiseksi tai kristilliseksi liitoksi ja ujuttaa linjapaperin teemoja muun muassa Lapin matkailuyrittäjien verotuksesta, ydinvoimaloiden periaatepäätöksistä, Jäämeren radan rahoituksesta, vapaakauppasopimuksista tai vaikkapa Karjalan palautuksesta. Tällä hetkellä osa näistä teemoista on SYLin linjapaperissa ja loputkin voisi olla, eivätkä opiskelijat silti pysty sanoutumaan niistä irti esimerkiksi eroamalla ylioppilaskunnastaan. Miettikääpä, noin 130 000 suomalaista on täysin perusteetta pakotettu osaksi järjestöä, jonka arvoja iso osa ei todennäköisesti allekirjoita. Toivottavasti tämä osoittaa ainakin opiskelijoille sen, että päättävään asemaan päätyminen ei edellytä eikä takaa sen enempää moraalista selkärankaa kuin viisauttakaan. Pakkojäsenyys on luonut ylioppilaskunnille ja SYLille käytännössä verotusoikeuden, vaikka sellaista ei pitäisi olla kuin valtiolla ja perustuslain nojalla myös kunnilla. No eikä oo, Tere taas liioittelee, huutaa valveutunut opiskelijapoliitikko. Hiljaa!
Ylioppilaskunta päättää jäsenmaksunsa suuruen ja Syl taas vie tästä summasta haluamansa siivun oman liittokokouksensa päätöksellä. Todellisuudessa vaan erittäin harvat pääsee edes suoraan päättämään siitä, kuinka paljon heidän omaisuuttaan takavarikoidaan aktiivisten opiskelijapoliitikkojen agendojen edistämiseen. Teoreettisesti ylioppilaskunnilla ja Syllillä väitettynä opiskelijoiden edunvalvojina on pakkomaksatuksen kautta jopa mahdollisuus ajaa vähävarainen opiskelija korko- ja perintäkierteeseen. Syl on perusteettomien oikeuksiensa myötä myös omaksunut kaikki julkisen sektorin tehottomuuteen liittyvät ongelmat. Sen maksavien jäsenten määrä laskee rajusti, mutta toimintamenoista ei silti olla valmiita karsimaan, koska piirit on pienet ja kaverille pitää riittää niin töitä kuin tulosiirtojakin. Ei tarvitse olla matemaattisesti kovinkaan lahjakas ymmärtääkseen, että tämä tarkoittaa jyrkkää kasvavaa trendiä ylioppilaskuntien jäsenmaksujen suhteen. Tässä olisi nyt ratkaistavana yksi iso ongelma ja ratkaisemisella mä tarkoitan tietysti oppilasjärjestöjen luottamustehtävien täyttämistä ihmisillä, jotka on valmiita asettuun opiskelijoiden oikeuksien puolelle ja lopettaa tämän korruptoituneen ja yksilön vapauksia loukkaavan pakkojäsenyysjärjestelmän. Ensimmäinen askel tällä tiellä on ottaa yhteyttä oman ylioppilaskuntaas liberaalipuolueen aktiivien lanseeraaman eroa ylioppilaskunnasta.fi-palvelun kautta. Toinen, ja se tietysti parempi keino on nyt äänestää käynnissä olevissa edustajistovaaleissa. Mä en millään pysty luettelemaan tässä kaikkia pakkojäsenyyttä vastustavia saati muita fiksuja teemoja ajavia edariehokkaita, mutta mä suosittelen käyttämään pari minuuttia oman ylioppilaskuntanne nettisivulta löytyvään vaalikoneeseen ja etsimään itsellenne sieltä sopiva ehokas. Kannattaa muistaa, että edarivaalien äänestysprosentti on pyörinyt siellä noin 30% hujakoilla. Noin alhaisella äänestysprosentilla jokaisella äänellä on valtava merkitys, joten vapausaatteen ja yksilönvapauksien puolesta vaikuttaminen on tässä tapauksessa äärimmäisen tuottavaa. Muistakaa äänestää viisaasti. Mediocre!